jalkapesemasta. Nyt on noin päin. Ei noin, ei vetä noin päin. Käsillä pitää Niin, ottaa. kädet pitää ottaa. Niin, ja niitä ottaa kädet. Hän sanoi Mirkolle, teet silleen, että hyppäät tonne nurmikolle ja teet napit siihen samaan. Hauskuus kotivideot on aina hyviä, kun ne menee. Välillä ne on tuolla jousien välissä Niin. ja välillä ne pomppaa oikein nyt on mahtavaa nurmikolle. Tämäkin on vanha peli siihen.